Terve, mä oon Ani ja mä oon jalkapalloilija. Ja jalkapallo on mulle jotenkin niin luonnollinen juttu, että ei mua oikeastaan tarvi ajatella paljon mitään sen aikana. Ja mä halusin löytää sellaisen lajin, joka ehkä haastaa mua älyllisesti vähän enemmän. Ja mitä yhteistä on hevosella ja matilla? Matilla ja hevosella yhteistä on shahti. Mulla on shakista tällainen mielikuva, että se on erittäin tällainen hienostunut herrasmieslaji. Mä haluaisin itsekin olla tällainen hienostunut herrasmiesjätkä. Ja tästä syystä mä oon tänään saapunut tänne Helsingin keskustaan pelaa vähän shakkia. Ja koska mä oon tänään luonnonlahjakkuus kaikessa, niin mä ajattelin myös voittaa nämä alan ammattilaisen niiden omassa lajissa. Terve! Hei, Paolo. Voisitko näyttää mulle vähän, että miten tää shakkiin pelataan? Joo. Selitätkö mulle lyhyesti nämä pelin säännöt? Kuningas on siis tärkeä, sitä pitää suojella ja vastustaja pitää yrittää tehdä siitä matti. Uhkaa kuningasta niin, että sitä ei voi siirtää mihinkään, ei voi laittaa mitään väliä tai syödä uhkaavaa nappulaa. Mulla oli vastassa sellainen erittäin kovatasoinen shakin pelaaja. Mä en niinku ymmärtänyt missään vaiheessa niitä sääntöjä, että miten ne oikein menee. Mä ymmärsin ehkä 30% tosta, mutta mä luulen, että se riittää mulle, koska kuten sanottu, mä oon luonnonlahjakkuus. Voinko mä aloittaa? Voit aloittaa. Mä aloitan suurin jälkeen, mä pistän 2. Siinä on se vika, että se oli heti syötävänä. No mitä nyt mä voin syödä sen. No ei se mitään, yksi sotilas sinne tänne. Se on shakki. Okei, missä on matti? Ei ole matti vielä, mä uhkaan tällä lähetillä sun kuningasta. Kaikkein vaikeinta shakissa oli sääntöjen muistaminen. Mä en edelleenkään muista niitä. Taas shakki. Eli sun pitää nyt syödä mun lähetti jollain. Voisi syödä sen tällä? Voit sä silläkin syödä sen. Tää on nyt mun. Tässä on jotenkin tällainen niin kuin hiljaisuus ennen myrskyä. Kaveri vaan siirtelee nappuloita ja kohta se on shakki-matti. Yritän matkia tätä sun muodostelmaa, mikä tässä on. Katsotaan, miten hyvin se toimii. Ei näköjään hirveän hyvin. Mun on tällainen hieno rivi tässä. Hieno, mutta ei kauaa. Jaa. Se on shakki taas. Se on shakki taas. Eli nyt ei ole jäljellä muuta kuin armon anelu vai? Joo, nyt se on jo shakki-matti. Pystytkö minä tehdä mitään? Et voi mitään tehdä. Kannattaa muistaa, ettei kannata lähteä torneilla tai kuningattarella heti aluksi liikkeelle. Eli sen takia mä oon aina hävinnyt tietokoneelle. Mä oon lähtenyt aina kuninkaalla puoskaroimaan tossa ja vaikuttaa vahvimmalla. Mulla ei ole hajukaan, mitä mä just tein, mutta se näyttää oikealta. Se on shakki. Ei huokuu itsevarmuutta. Se on shakki taas. En huovu enää. Ja sitten taas. Shakki ja matti. Valitettavasti hän on voitanut Mouka Tourilla tässä 2 kertaa. Mutta 3. kerta toden sanoo. Mä oon nyt oppinut tässä sen, että keskustaa kannattaa hallita. Ja se on ihan sama juttu kuin futiksessa. Se kumpi hallitsee keskustaa voittaa peli. Taas syönään yksi nappula. No onpa ahne nappula. Mä lähden vaan karkuun tuota. Tässä mä en taas nappula. Järjetöntä. Karkumatka jäi lyhyen. Mä lähdin rinnalla taisteluun, mutta tuli digistä ulos. Nyt se on shakki ja matti. Vaikka hän olikin aika kova tasoinen, niin kyllähän me ihan hyvin pelasin. No kiitos pelistä. Oli kyllä kova vastustaja. Mä olen henkinen voittaja. Shakki on mun mielestä tosi hauska peli ja sitä on tosi kiva pelata hyvässä seurassa, kuten mulla oli tänään. Ja onhan se. Aika kiva, kun siinä tulee sellainen mellevä herrasmiesolo, kun siirtelee niitä nappuloita siinä laudalla. Ja sitten olisi vuorossa kuuluisa älykkyysmittari. Ja tää peli oli sen verran vaikea, että enhän mä oikein missään vaiheessa ymmärtänyt mitään, niin mä sanoisin, että älykkyysosamäärä pisteiden mukaan mä antaisin tälle vaikka 250 pistettä. Ja sitten olisi vuorossa vieläkin kuuluisampi ja legendaarisempi, aivan mahtava herkkyysmittari. Ja tää peli ei hirveästi vaatinut muuta herkkyyttä, joten asteikolla 0-miljoonaan mä annan tälle vaikka 3000 pistettä.